Hiipun kanssa täällä ollaan ja minä lämmitän takkaa, niin hiipu tekee tätä. Eli pöllii sitten näitä klapeja. Onks kiva? Mitä jos iskauttaa? Iskauttaa. Irvistä vähän iske. Irvistä vähän iske. Hyvä, irvistä. Irvistävä. Oot sä raasu onnelleen kapulan kai. Sitten taas siivotaan, niin äiti on. Kato, iska ottaa pois irvistä. Hyvä, hyvä, hyvä. Vai, murraa vähän. Sano hiipu mur. Mur. Noni. Mur. Murraa vähän. Mur. Hyvä hymy, eilieni hymy. Kauhee puro. Pureksä. Irvistä. Hyvä. Hyvä. Irvistä. Aha, sulla on noin paljon asia. Joo. Onhan se tietenkin hiipu näin se asia. Irvistäksä vähän. Ai ja etiä. No, meillä menee tällään tää päivä, kun lämmittelee takkaa. Se on tuolla tulet siellä ja tuosta puunkantotelineestä niin hiipu tiipuhan pölli sitten itselle koivun pala. Ja me siivotaan se sitten tuossa ennen kuin rouva tulee kotiin, niin ei tuu älämölöä siitä. Katot, se siskauttaa pois irvistäksä. Hieno hymy. Hieno hymy. Irvistä. Irvistä. No hieno. Pureks. Aa, ei se pure. Irvistä. Irvistä. Hymy. Ei lieni. Hiipu. Ei lieni. Ai sä meina. Laulaatko sä meina tällä? Alatko sä laulaa? Laula vähän. Toi on enempi haukottelua kuin laulamista. Laula iskälle. Juu, no yhtä kaunis. Yhtä kaunis tota ääni kuin iskällä, niin. Joo. Toihan on ihan haukottelua sun. Joo. No niin, leikitäs välet. Otetaas. Ihan. Irvistä iskä. Irvistä. Hienosti leekot näkyy, joo. Se on, sillä pysyy leekot hyvässä kunnossa, kun näitä luita hommaa sille, näitä valkoisia, näitä mitä on. Ja semmoinen, onko se 52 senttinen, niin se ei kauaa tuolla vanhene. Se sitten ottaa sen itse paketista pois. Ja sen jälkeen vetää naamariinsa se, eikä pitää ne solomut syödä siitä. Ja sen jälkeen menee. Ja tässä oli yksi yö, niin kun se semmoinen, niin viime perjantaina sain lauantai-aamuna, sitten rupesin kuuntelemaan, että mitä neljän jälkeen, että mikä tuo ääni on. Niin toinen nassutti luutansa siinä sitten ihan onnessaan silloin neljän aikaa. Onko sä nyt ihan väsynyt? Väsyttääkö? Irvistäksä vähän? Irvistä iskattaa pois. Irvistä. Hieno hymy, voi että. On hieno hymy. Onko sä vihane? Pureks? Ai ja et pure. Vai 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 vai. Tassua leikitä, tassupuleikki. Aha. Huhu. Ei siellä ole ketään. Onko se vihanen leikki, tassuleikki? Aha. Noin. Tää on tämmöstä meillä. Päivät pitkät me leikitään senkaan. Niin, ja pitää saada kuolaa iskän taas toi sormi. Niin. Se ei vahingossakaan tekisi niin, että sattuu. Niin. Senkaan on kiva leikkiä sillain. Sillain joo.
Mutta se, että noita puukalikoita se rakastaa yli kaiken, se pihallakin aina pöllii niitä kun tekee, niin se kantaa niitä pitkin pihoja. Ja sitten tuosta telineestä se pöllii niitä kanssa. Ja niin kuin nyt, niin toi on suurinta herkkua, kun pääsee oikein niitä pureen. Mutta teet taas vähän sotkua. Mitä äiti sanoo siihen? Niin, sotkua tulee. Niin, mitä siis kattaa pois? Hieno hymy. Joo. Mutta tää oli tämmönen hiipputiipu ja Keijon video, niin välillä vähän eläimistäkin, niin, eli apinasta minusta ja hiipputiipusta, niin ei siinä mitään. Nauttikaa tuota talvisista keleistä ja ilkää paleleko niin kuin me Turengissa, että oli 24.7 nyt aamulla, että hyvää tuota alkanutta viikkoa, nyt on tiistakin, niin vaan eteenpäin ja muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvä huoli. Moikka moi!